iltapäivää, hyvät katsojat. Tee tullut vähän aikaa videoa, koska mulla on koulu alkanut ja mulla on siitä tosi paljon kiireitä. Ja mä en ole todellakaan jaksanut vaan editoida, koska se on niin... Ja mulla on myös ongelma se, että mä oon tähän mennessä tehnyt Movie Makerilla, mikä siinä tulee niin PC-koneiden mukana tulee. Niin mä oon sillä editoin. Nyt mä sitten latasin Sony Vegasin, mutta mä en osaa vielä käyttää sitä, enkä mä oon vielä ehdinyt kautta jaksanut opetella käyttää sitä, joten saat nähdä milloin tulee sellaisia hienompia videoita. Mutta asiaan, niin kuin otsikosta näkee, tää on elokuun suosikit video. Ja voisi lähteä nyt siitä, että mä oon leikannut hiukseni. Mä siis rakastan tätä. Tällainen, niin kuin, onko tämän muodissa tämmönen otsitukka? Ja sit tää vaan... Tää pitäis varmaan värjätä, kun täältä tulee tää juurikasvu tosi mukavasti. Mutta mä otan sitä, että mun hiukset pitäis vaan sellaiseen mukavaan muotoon. Että tulee silleen, pottatukka. Mä tykkään tästä nyt, niin ei mitään kiirettä hiuksella kasvaa. Sitten, mä vähän siitä, että mä olin nyt viikonloppuun Helsingissä ja sieltä tulee tosi paljon näitä suosikkeja nytten. Mutta tässä vähän aikaa sitten tilasin eBaystä kännykkäkuoria. Ja tässä mä voisin vähän esitellä näitä. Tässä on vaahtokarkkeja, niillä on hassuja ilmeitä. Tää on silikoni tällainen. Tää menee joka puolelta tähän päälle. Tämmönen taipuisa. Kans tosi söpöi nää popcorneja ja popcornin tällainen kippo. Tähän ei ehtinyt tulla naar, mutta tää on tällaista niinku tiukas ja sileä tällainen mattapintainen. Tästä tulee staattista sähköä tosi helposti tää rätisee. Heitisen. Niin tää on vähän haltis, tää tällainen kopiseva. Niin. Mä en uskalla tätä kauheasti käyttää, että jostain tästä menee tää kuva rikki tai jotain. Tää on just se niinku vanha Game Boy. Tääkin oli tosi halpa. Mut tää kans niinku ei mene joka puolelta ympärille. Tää on tällainen luukkunen. Ja mitä mä nyt tällä hetkellä oon käyttänyt ehkä eniten, hyvin hipster tälleen, missä on lintu ja siinä lukee Be Free. Mulla on joku vapauskompleksi tai jotain. Joku pakko mieltääkin on tällainen. Tähän seuraavaan ostokseen. Tästä on mulla Instagramissa kuva. Me otettiin Roosan kanssa selfie, että nää hatut päässä. Tässä on nää tällaiset kissankorot. Tällainen söpö huopahattu, knalli tai jotain. Mutta tämä ostin oikeastaan Roosalle, mutta mä vaadin tän yhteiskäyttöön. Kommunismi kunniaan. Mut siis tää on aivan ihana. Mä vaan rakastan tätä, vaikka tää on tosi iso mulle. Siis mulla on tosi pieni pää, niin tää on tällainen iso potta pää. Niin mä tykkään tästä tosi paljon. Niin tää kuuluu nyt näihin elokuun suosikkeihin. Sitten. Ostoksia jatketaan. Kappaalin taikapussi. Mitä täältä löytyy? Täältähän löytyy. Mä olin metsästin teepaitoja Helsingissä. Niin, ja mulla ei oikeastaan tahtonut oikein löytyä mistään mitään paitaa, niin löysin aivan ihana teepaita. Siis tää on joku susi tai semmonen eläin. Ja se on tehty tällaista niinku abstrakteista kuvioista. Tosi makeasti niinku tehty tälleen Hobbitin tää Unexpected Journey, siis odottamaton matka. Extended Edition. Siis tässä on niinku leikkaamaton versio, siis tosi monen tunnin pituinen elokuva, missä on niinku ennennäkemättömiä kohtauksia. Elikäs niinku pidennetty versio niin sanotusti. Ja tässä on 5 levyä sisältää. Tää on näin paksu. Ja täällä on erityismateriaali, behind the scenes, kommenttiraitoja ja sitten noitten kääpiöitten historiaa tai niiden sukujen historiaa ja kaikkea erikoistehosteita ja tutustaa noitten näyttelijöiden tuohon bootcampiin ja niin paljon onnea, niin paljon rakkautta.
tommosta. Siis mä tein tän tosi nopeasti, mites mä näin. Mutta mulla on vielä yksi. Tosiaan ensi kuussa, siis syyskuussa on Drakon. Ja siellä sitten mulla on niinku tekeillä isompi kossi, mutta sitten on kaksi pienempää. Siis Roosan kanssa yhdessä kaksi. Siis, miten mä nyt selitän, siis se on pari kossi. Eli niin, mä teen yhden ja silloin sit siihen sotivaltuun. Ja kuitenkin mun paita on tällainen. The bag. Ne, jotka tietää Homestuck webkomikin, niin ne niinku tajuaa tän idean tässä. Mut siis me ollaan sitä Homestuckia ja Roosalle tulee tämä. Bag. Eli kossataan eri tämmöisiä solluksia tämmösiin swag-versioina. Näytän teille vielä yhden elokuun suosikkijutun, jota mulla ei vielä ole. Se on tämmönen. Clipper. Tällainen pinkki. Love me truly. Tää on tosi jännittävä, koska mä en oikein tiedä mitä makuu tää on. Tää maistuu piparitaikinalta. Mut tuoksuu sitten kans jollekin niinku toffeelle. Kadaan. Naanaleipää. Ai että, siis mä tää saa Lidlistä tällaista. Mikä toi on? Vitasian. India. Naanleipää, siis tää on tällä muodosta. Naanleipää, missä on mausteita. Tää on niinku, kun muuten grillas makkaraa, niin mä söin tätä. Musta tää valkosipuli ja korianterin makuinen naanleipä. Musta tää nyt sit vaan niinku korianteriin tässä täällä ja vähän valkosipuliin. You know. Mä rakastan muutenkin valkosipuliin, tää on tosi hyvä juttu. Nämä elokuun suosikit. Jos tää video nyt joskus pöö. Nyt se on oikeesti mulla!